voce alta, si sa, noi del sud facciamo discussione imposta. Siamo allergici alle strisce, di restare in fila non ci riesce neanche ai funerali. Si sa, noi del sud leggiamo libri a stento, si sa, noi del No niin, se on Bella Vespa. Bella Vespa, morjesta kaikille. Tuomas, mikä se on Bella Vespa? Bella Vespa, no se on kyllä sellainen aika mahtava Vespoihin liittyvä tapahtuma, joka me ollaan järjestämässä nyt ensimmäistä kertaa heinäkuussa. Heinäkuussa ja missä? Me ollaan nyt tuolla kuulkaa Iittalassa, Utilan juhlatalolla. Siellä perinteisellä 37 vuonna rakennetulla vanhalla työväentalolla, joka nykyään on juhlatalo käytössä, niin siellä on kuule loistava piha, mihin mahtuu satoja vespoja ja muutenkin aika makea tapahtumapaikka. Keskellä peltoa. Kyllä, Bella Vespa on myöskin kanava ja tässä me viritellään hyvällä otteella, rennolla otteella kaiken näköistä, mitä me keksitään. Tyylikästä pientä vesparetkeä ja ajelua ja muuta. Oli muuten viime viikon sunnuntaina, eli muutama päivä sitten tästä kuvauksesta, kansallinen skootteripäivä ja mehän päräytettiin Tuomaksen kanssa paikalle. Katsotaan pikkusen tapahtuman meininkiä ja miten me ajettiin letkassa tuolta jäähallin parkkipaikalta aina Rautatien torille asti. Rautatien torilla oli sitten varattu, koko tori varattu meidän Vespa-tapahtumalle ja siinä taisi olla kans jotain 120 Vespa. Noin 120 Vespa. Aika rouhea tapahtuma. Kattokaa mukavaa fiilistä siellä. Kävästään siellä ja jatketaan sen kanssa jälkeen vähän juttu. Näin tehdään. pazienza al conformismo, io preferisco il rumore della libertà. Si sa, noi del sud cerchiamo l'oro in mare aperto, ma non disperiamo se il conto è il rosso. Dicono che il tempo sia denaro, e se fosse così, riusciresti a scambiare il tempo con 2 pezzi da 50? Se prende spazio l'indifferenza, resta il silenzio di un condominio anonimo, porta pazienza al perbenismo, io preferisco il rumore della verità. Se oli vähän makea. Miten herrat ensifiilikset noin niin kuin ajon jälkeen? No ihan mieletön fiilis. Ilma on kuin morsiain ja tässä tällaista Giro d'Italian tunnelmaa ja ihmiset vilkutti ja kuvasi ja sitten me vastaan tööttäiltiin. Joo, vastaparkkioksi kuvauksesta sai aina pienet töötit täältä näin. Joo, oli mahtavaa nähdä, jengi oli tuolla aitamilla kyllä keräytynyt. Panas meitä on täällä? Mä veikkaan, että täällä on jotain 200-300 pyörää. Tämä on varmaan lähempänä totuutta kyllä. Joo. Hyvä fiilis ja onhan tässä tällainen pieni, jotenkin tällainen itsenäinen tunnelma. Niin, kyllä. Vähän niinku skoottereita tässä, niin kuitenkin todennäköisesti ollaan. Joo, ja tää on aika makea, kun täällä on näin paljon näitä niinku vespoja. Erilaisia mopovespoista tähän isoihin pyöriin asti ja kaikkea. Musta se on niinku makea, että ei ole vaan pelkästään jotain tiettyä vaan niinku mopoilijatkin on mukana ja kaikkea muuta. Joo, kyllä vähän homma. Joo, eli varmaan niin kuin tässä päällimmäisenä tämmönen niin kuin miellyttävä olo siitä hyvästä fiiliksestä ja Kyllä. ilosta ja valosta ja kesäpäivässä aivan loistava ilma sattui tähän. Kyllä, ja talven jälkeen vielä nyt ensimmäinen tämmönen niin pääkaupunkiseudulla järjestetty letka-ajo. Joo. Sillä lailla kiva. Nyt tästä lähtee niin kausi käyntiin. Joo. Tässä on semmoinen jotenkin valon odotus päättynyt. Nyt se on tässä, Joo. nyt mennään juhannukseen ja sitten on taas jouluna. No joo, vedetään tää kausi tässä ekaan. Ajetaan mahdollisimman kovin pitkään. Niin. Annetaan vastuullisesti bensahaikua. Kyllä, nimenomaan näin. Ja sitten, joo, loistavaa. No Tuomas, heinäkuussa on se meidän tapahtuma, mutta meillä on niin ajatuksena vähän niin kuin rennosti ajella, tuoda hyvää oloa, iloa, valoa, Kyllä. ruokaa ja
Joo, kaikkea on mun mielestä sitä makeata ilmiötä ja toimintaa, joka tähän Vespa-kulttuuriin ja tähän rentoon meininkiin liittyy, niin totta kai siinä on fiilikset, ajaminen, ruokajuoma, kaikki tällainen, kahvi, kaikki tämmöiset ihanat italialaiset Joo. herkut, niin kuin jäätelöt ja gelatot sun muut. Kyllä. Sähävätään kaiken sen ympärillä ja nautitaan elämästä. Tänään me ollaan Cafe Torpanrannassa tässä näin ja käytiin vähän skootteri miesten, naisten ja henkilöiden kanssa tuossa Kyllä. nautiskelemasta kesäillasta, mutta nyt ei varmaan tänään se kumpia puheita muuta kuin kiitos kun liityt kanavalle ja ennen kaikkea laitahan kanava tilaukseen, se ei maksa yhtään mitään. Nimenomaan. Ja peukuttakaa, me tykätään sitä tosi kovasti. Kyllä kannattaa nyt lähteä seuraamaan tätä meidän Bella Vespa-kanavaa. Joo, näin on. Hyvä, ja sitten seuraavaan videoon. Kiitos kun olit mukana. Kiitti, moi moi!